Moikka! Mä oon vuokraaja Henna ja me ollaan tänään osoitteessa Juhlamarssi 3 ja mä esittelen teille 33,5-neliöisen kaksion. Lähdetään liikenteeseen täältä eteisestä. Täällä on tämmönen perinteinen avohylly, rekillinen, mihin saa sitten ulkovaatetta ja tossa on sitten lisää säilytystilaa toisessa kaapissa. Tästä päästään suoraan sitten keittiöön, mistä löytyy siivouskaappia. Hyvän kokoinen jääkaappi, pakastinsysteemi ja täällä on siis todella hyvin säilytystilaa. Täältä löytyy vähän isompi kokoinen astianpesukone, induktioliesi, kalusteuuni ja tilavaraus tälle mikroaaltouunille. Sitten tästä kulku lasitetulle parvekkeelle ja tämähän on kooltaan tämä olohuoneen leveyden verran. Sitten päästään tähän olohuoneen puolelle. Tänne mahtuu kivasti sohvaa, ruokailuryhmää, telkkaria saa laittaa seinälle, jos haluaa säästää vähän tilaa täältä. Olohuoneesta päästään sitten suoraan tänne makuuhuoneeseen. Tässä makuuhuoneessa on tosi kivat liukuovet molemmin puolin. On ajateltu, että sänkyä saisi näin, niin molemmilta puolilta on sitten oma käynti. Ja nämä menee tälleen kivasti piiloon tuonne seinän väliin. Sitten tässä on tosi kivasti säilytystilaa. Täällä on on paljon tilaa vaatteille, liinavaatteille, you name it. Täältä päästään sitten meidän pimeään kylpyhuoneeseen, joka on todella reilun kokoinen. Sieltä perältä löytyy suihkukoppia. Sitten tässä heti oven vieressä on tilavaraus pyykinpesukoneelle ja mahdolliselle pesutornille. Ja täällä on kyllä tosi kivasti tilaa myös sit omille säilytysratkaisuille, mikäli sellaisia haluaa tänne tuoda. Sitten lisäsäilytystilaa löytyy tuosta peilikaapista sekä allaskaapeista. Jos tässä voisi olla sun uusi koti, niin pääset varaamaan sen meidän verkkosivuilta.